Mutta tähän pitäisi saada mobifarmia aikaan. Tämä on liian pieni. No me voidaan laajentaa tätä. Ja tää tarvii 2 kerrosta. Mikä? Ylös se spawnialue. Ei, mutta tää on siis vaan se, mihin tippuu. Niinhän mä just sanoin. Ylös niin, se spawnialue. Joo, mutta ei tätä tarvii isontaassi. Ei niin. No sä sanoit, että tää tarvii olla isompi. Tää tarvii olla isompi. Tarvii vai ei tarvii? Ei. No niin, hyvä. Haluut sä aloittaa ne perustukset siitä? Sä sanoit, että sä osaat. Osaa, mutta en mä tee mitään tunneliin. Me tehdään sellainen, että tehdään 1x1 torni ylös. Tossa on keskikohta. Meillä ei ole mitään väliä keskikohta. Me mennään tonne, me rasetetaan siihen semmoinen. Me tehdään sen aukko, että tähän alueelle putoaa niin mopein. Joo, mutta se aukko kuuluu olla silleen, että se keskikohta aukosta on tossa. Älä! Ai niin, mä voin tippua enää näiden turvasysteemien ansiosta. Haluatko mennä? Mä heitän sulle koble. Näin ja sinun symmetrisyysfobias. Ei, kaikkien pitää olla symmetristä, hei. Mieteen tahallaan sellaista, että se on yksi läpi jossain, missä pitäisi olla kokonainen blokki. Jussi, pidän ne siinä, mä tuon sulle vesipuketi, koska sä pistät sen siitä, että mä pääsen myöhemminkin alas. Oi! Jussi! Mitä? Pysy suojassa. Mä en hoida tota kaveri. Se on sun hommas nyt. Älä pelkää. Okay. Juoksi, älä la... Joo, hän lävää. Ei se suojannutkaan! Ne vähän niinku tulee yli siitä. No, en huomannut. Au. Mulla on muuten minun pikki takas. No, mä tarvin sitä vähän, kun mä menen huitoon näitä alas. Creeperi! Juu, ei räjähtänyt lähelläkään. Au. No niin, tipu sinäkin alas. Noi. Niin, siellä menee kokki. Niin, siellä menee. Mä tuon sulle vesipuketti. Ei, tuo on laavapuketti. Pitää heittää laava. Menee. Tuo se pikki mieluummin. Joo, mä tuon molemmat. Ai, meidän hajos yksi vesi. No, onneksi on lisää. Hajos yksi vesi. Joo, se jolle ei ollut fysiikat ihan kunnossa, niin se vähän meni rikki. Kokki, etkä sä yrittänyt hakata sitä blokkia, missä ei oo blokkia alla? Ei siitä jää sitä tulta. Au! Melkein meni vesi... Juissi! No. Mä sanoin, että melkein meni just äsken vesipuketti niinku... Se taisi... Hukkaa. Noni. Miten tuolla on noin paljon laavaa? Oi, missä? Se laava valuu alas, mä en pidä siitä. Tiedätkö, että laavallakin on fysiikat? Mä tiedän, mutta miksi se valuu? No, koska sillä on fysiikat. Mä pistin sen, koska tuossa on vesipuketti. No kiitos. Tuossa on sun pikkis, tuossa on yksi läbi. Kiitos. Kato mitä mieltä mä oon tästä läbistä. Kato. Tiedätkö, mitä mieltä mä oon susta? Okei, no, mä viitti huijaa. Lyö vaan mulla, vaan kaikki meidän koplet ja vesipukettiin. Noniin, sit vaan ylös. Monta blokkia sä meet? 35. 35? Paljon ne tarvii tippumista. En mä tiedä, mennään 35. 1. 2. On väärä nappi. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 15, 15, 17, 18, 19, 20, 25. Mun loppublokit. Ei loppunut. Mä heitin sulle ties kuinka monta stackia. Mikä se numero oli? Mikä numero? Mistä mä olin menossa? 20. Nää, close enough. Joo. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 saa riittää. Juissi. Jaa, yeah, meillä on lumiukko. No tästä se ampuu sut alas. Ei. Toivon mukaan se ei kävele alas. Noniin, sit sä varmaan osaat hoitaa hommat. Eiks tää pitänyt tää släbeillä? Juu, heitä se vesipuketti silleen, että siis laita se, älä heitä. Ups. Juissi! Se vesipuketti on nyt siellä. Mä en nyt ihan ajatellut tätä loppuun asti. Juissi! Kokki. Miten sä ajattelit tulla alas sieltä? Mä hyppään. Ajatteliko sä selvitä elossa? En. Oho, aina kaikki pitää tehdä itse. Tai ehkä mä kasaan tän tornin ja sit on hyvä. Mä tuun ylös. Okei, mä lyön sut alas, kun sä tuut tän. Juissi. Oikeesti. Moi. Oi, mä tukehdu. Oi! Terve, mitä kuuluu? Hyvää. Mut sä saat... Sisti petti. Sä saat... Ai jaa. Ai että vähän niinku. Wii. Sä saat sit vähän niinku suunnitella tätä.
Juu, tästä tulee hyvää. Yhtään muista, mitä mä tein tässä silloin kerran, kun mä saisin oikeasti hyvin toimimaan. No, sulla on tässä aikaa miettiä, että miten sä saat so, sen. So that's toimia. Gonna be a problem. Noniin. Anno, se on mun silloin viimeksi, kun on tästä enemmän kouppuleja käytettävissä. Tiedätkö se mitä? On aika ahasta. Niin on. Meidän piti käydä tekemään niistä läbejä kylläkin, mutta... No käytäs läbejä. Ei mulla olisi läbejä. On. Mulla on vaan kouppuleja. Niin, mihin sä... Pitää olla crafting benchia. Aina kaikki saa tehdä itse. Aina. Mä hankin nää koplet. Aina kaikki saa tehdä itse. Mä tuon sulle crafting benchin sinne. Mä oon just tuossa hakee. Elä! Juissi! Nyt no. Niinku, nyt ihan oikeesti. Mulla on nälkä. No ei oo meloonia, mä oon syönyt kaikki. Ja sensuroitava. Oi oi. Missä meidän on... lumiukko meni? Se on täällä talon takana. Mä teen sulle... Sä oot nyt Martti, koska kaikki sen on lumiukko ja Martiks. Martti, nyt järki käteen. Elää sinne! Meillä ei oo Marttia enää. Mä en tiedä nauraaks vai itkee tässä kohtaa. Missä me kaikki lumipallot? Juissi, onks sun pakko tenätä se alas? Se oli vahinko. Ai et, se oli vahinko. Juissi, nyt sä aiot, nyt meillä on yksi krässikin vähemmän. No voi voi. Sun kanssas. Voi että Juissi sun kanssas. Tossa on stäkki melkein läbejä. Kiitos. Tässä on kaksi lumijuttua. Ja ota se craft... Heitin sä sun lumitornia päin ton crafting table. Nyt otat sen, ja nyt sä menet sinne ylös. Mä teen talon lumesta. Nyt sä menet rakentaa sitä. Ja nyt mä teen glass paneja 16. Ja sit mä teen meille ikkunat tähän hommaan. Noin. Mä oon semmosen crafting table, minkä voi pistää inviä käyttää. No se olisi ihan hyvä. Mä haskaan meidän viimeisetkin hiekat sitten. Aha. 8. Meillä jää 7 hiekkaa, mutta se riittää. En mä tarvikka hiekkaa. Sorry. Oli just tasamäärä lasia. Aha. Meinas mennä hukkaan dirttiä äsken. Ei dirttiä, kun sändiä. Kyky. Ei. Apua. Mä otan crafting table väärin. Tuti vettä mulle. Juissi, oot sä nyt ihan tosissas, hei. Juissi, nyt niinku... Tuosta mun nyt vasta veripuketin on niin ikään. Siis niinku oikeas, nyt ei naamupalmojen määrä enää riitä, hei. Tää ei oo kuule miu osa ihan selvästi. Juissi! Tää ei nyt suju niinku tän pitäis. Ota pukettis. Ei se valu alas, ei. Ei valu. Se onneksi jäi siihen. Tässä nyt kävi niin, että mä yritin laittaa tätä crafting tablea sen ylös. Ja mä laitan sen siihen, missä vesien souru se oli. Mä vähän niinku huomasin se. Mä tulin tähän alas siihen. Ota se buketti ja kiipeä takas ylös. Loppuu ruokakin kyllä tässä hommassa. Ei ihan sama, sä et tarvi ruokaa. Aha. Sä et ois nälkäpalkalla hommissa. Noniin. No nyt meillä on noi ainakin. Nyt meillä on lasit tässä. Ja kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Koivu, missä me on? Toi stone axe on. Mä hakkaan puuta. Se on näin... Juissi, osaat sä. En, mä hävitin sen veden. Juissi, nyt niinku tsemppiä, hei. Siis mä otin sen veden, mutta mun puketti oli edelleen tyhjä ja se vesi lähti valua alaspäin. Juissi. Kyllä sä joskus opit. Mä sain sen takas. Hyvä. Juu, nyt ei niinku mennyt ihan kaikki putkeen tänään. Vai mitä sanoo Juissi? No eipä hakkualemia tullut niin paljon. Ei muuta kuin mulle yksi ja sulle yksi. Koska me hypättiin alas. Noni. Koska I believe I can fly esimerkiksi. I believe I can fly. Ihmiset muuten halus mennä lauluvideon. Juu, ei. Niin sitä myös mäkin on vähän, se juu ei. Sillä... Ei. No. Sillä Juissi laulaa, ei. Mä voin säästää. Mut mä vaan säästän. Ei, siis toisinpäin. Ei, mä säästän. Mä ei. Rämpytän pianoa. Mä oon aina parempi se säästämisessä ollut. Ei. Osaat sä mennä ylös asti? En. No huomaan. Mä käyn täällä.
Mä käyn kattoo, jos mä saan vähän lisää Cloustonea. Noniin. Eppä sinne se kulta. Huopua! Niin täällä oli se mobi, jonka mä tönäsin just alas. What? Kun mä tönäsin tänne portaalin mobin, niin se oli vähän niinku täällä. No. Juu. Sherlock. Se oli vähän niinku lähellä. Mä tuun takaisin, täällä ei ollut mitään ihmeellistä. Koska Glowstone on kaikki hakattu, siinä on enää yksi kerros, niin niitä en voi hakata vielä. No niin, hyvä, sä pääsit ylös asti sen. No, tavallaan. Sitten mä mietin, että mitä mä voisin tehdä. Mä voisin ruveta vaihtaan ehkä. Onko sulla lapio? Ei. Ootko ihan varma? On. Juissi. Se on täällä se lapio. Haluatko sä heittää yhden... Miksi otit veden pois? Jussi, miksi otit veden pois? Koska mä sähädän nyt. Haluatko sä heittää yhden koblen tänne alas? Ei, kun mulla on lapio jostain syystä. Joo. Heitiks sä väitit. Sä vaan väität, että mulla on lapio ja itellä löytyy se siellä, niin. Se oli inventorissa hotbarissa numero 1. Mä en huomannut sitä, anteeksi. Ei, kun heitiks sä sen alas siellä? Ai niin. No, ei minä tiedä, mä kuulin semmosen itemän pikkausäänen, mutta en ollut varma asiasta. Pikkasinkohan mä nyt ite niinku kuullu semmonen ääni? En mä kyllä tiedä, että oiskohan ollu. Juissi, heitä sämpäri. Mä tarvin vettä. Don't care. Mä tarvin vettä, sä et tarvista. Mä tuun päästään sut alas sit sieltä kohta. Heitä sämpäri. Täällä oli mustekala just äsken. What? Juu, se vaan vähän niinku hyppäs alas äsken. Okei. Okay. Niin haluut sä heittää sen puketi? Ole hyvä. Think fast. Sain suoraan kiinni, hei. Sä oot susta tullut catch master. Heitit suoraan kohilleen. Mut tosiaan mä tarvin nyt vähän vettä, niin mä saan hakattua noin loput. Mäkin tajusin just, että mitä varten mä sen vesipuketin otin. Mä oisin tarvinnut sitä ite. No et sä nyt tarvi sitä aina. No mä tarvii sitä, että mä testaan, että nää vesihommat toimii tässä. Joo, mut sitä ei tarvii ihan vielä. Voit testailla kohta. Mä hakkaan meinaan eka näitä dirttejä pois täältä, niin... Kyllä sä selviät sen aikaa, ja meillä ei ole mitään pikkiäkään. Onneksi meillä on puuta. Mä menen tällä puupikillä, oikeasti. Puupikki. Niin jotenkin alkukantosta. Jää, no. Se mustekala menee, ja niitä on monta. Joo. Yeah. Me ei tarvita kyllä inksäkkiä. Me ollaan saatu mustat ikkunat kyllä niiltä. Se ei olisi kyllä haitannut yhtä. Heitän toi blokki menee. Noniin, se slabi meni siinä. Ja sit mä voin hakata nää dirtit pois. Nyt vaan pitää olla varovainen, että jos mä vahingossa tipun tästä, niin sitten ei niinku käy hyvin. Koska sit menee pukettikin samalla. Noin. Hyvä, sit vielä yksi. Pitää varoa kans, ettei happi lopu kesken. Ei, mä hukkasin yhden dirti. En hukannutkaan. Sorry, ei mitään, huijas. Voiks mä hakata ton? En voi, koska muuten meillä ei ole sit enää pumpkineita. Pumpkinit ei voi kasvaa sen jälkeen. Noni, sit vielä. Uppa! Sain kiinni. Ei! Juissi! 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 No, mitä? Se vesi jääty. Moi moi. Mulla on meidän puketni mukana. Moi moi! Näet sä mut? Mä vähän niinku valun. Moi Juissi. Ei, siellä se menee. Millä menee se... pikki? Meillä menee ne 4 dirttiä. Meillä menee... Sä et ajatellut ihan loppuasti, että aina olla soihtu vieras. No, mä en kirjaimesti ole ihan ajatella, täytyy sanoa. Arvaa, mitä mä tajusin. Mä teen tästä hienomman tavan. En osunut. Mä derppasin vähän. Mitäs teit? Mä saatoin vahingossa olla käyttämättä släbejä. Ei sillä ole mitään väliä, me just menetettiin buketti. Sä hankit meluude. Nyt hankit ironi ja teet pukeli. No, joo, näköjään sä hankit pukeli, siis niinku ihan täysin legitisti. Niin, vähän niinku melonsiidit, hei. Niin, no joo, okei, myönnetään. Niin. Niin, tosta ei saa vettä enää. No onneksi meillä on ikuinen vesi, niin ei haittaa. Ui, meloni. Oppa kiltti ja hakkaa ihan älyttömästi kouluja lisää. Miks et sä käytä edelleen niitä släbejä? Sä olit voinut vaihtaa kesken kaiken. Mä olisin voinut, mutta sit se näyttää oudolta. Niin, tiedätkö, arvaanko meillä koble-generaattori? Niin, arvaa kahdesti.
Niin. Tee se. mä voin ihan kohta tehdä. Mä hommaan näitä dirttejä nyt eka vähän niinku pois. Juu, mut ei oo mennyt ihan putkeen tää päivä, ettenkö sanois. Mä käytän nyt siis läbejä tää. Elä, käytäs läbejä. Mä käytänpäs. Ei, no niin rumia sitten, hei. Sais voin vaihtaa. No. Nää. Ei sitten! No, tuulapaa niin. Koblee! Mä en saa tehtyä mitään niin kauan, kun sulla ei oo koblee. Joo, mut sä tuut sit tänne hakkaan kans koblee. Mä hakkasin 3 edellisiä jaksoa koblee. Mä en koskekaan koblee. Mut sä tuut tekemään sen generaattorin ainakin, koska mä en luota siihen, että mä osaisin tehdä se. Kuin tyhmä sä oot? No, kyllä mä ehkä osaan sen, mut sit jos se hajoaa, niin sit on kiva nauraa sulle, eikä mulle. Oi! Huomaatko mut, että mä saisin niinku melkein puoliksi tehtyä sen platformi? En. Mä en nimittäin just nyt jää sinne. Joo, mä muuten just että mä en voi poistua täältä. Mikset? Se on niin tämän creeperit ja mobei sen jälkeen, jos mä lähden täältä pois. Ei sulla mitään väliä, sit me kiivetään päivällä uusiksi sinne, hei. Creepereit. No mut ne despa... Mä en ota sitä riskiä, että tää räjähtää. Plus se, kato sitä kulkuväylää. Häh? Kato sitä kulkuväylää. Oota, mä hakkaan tän yhden dirtin vielä. Mennään heti. Kato sitä kapo nyt vaan sitä, kuinka paljon siellä on kavereet sulla tulossa.